Oigot sen tähän penkin veelo, tapaan tämmönen, eli se on 33, eli eilisen kananmuna, se on puhtaat, vieressä on hylätty muna, eli munan vieressä, eli tässä on hylätty, nyt on nämä likaset, se munan likaset on hylätty. Tärkein on munan puhdistaa aina, jos kananmuna on rikki, se pitää laittaa hylättyjen kananmunan sekaan. Ja sen jälkeen näyttää noin vähän likainen. Se menee sitten vähän hylätty myös. Kananmuna on tärkeä, jos on luomutila, niin tapalla kyllä on luomukanalla, eli tärkeä on, jos on 150 kanaa, 6 kukkoa, eli aina puolet kananrehua toiseen, eli 2 puolet, toisen puolet, eli mä oon ruokkinut kanat, ja sitten nyt mä puhdistan munat. Tärkein on, että munat puhdistaa. Ja myös, että tärkein munat puhdistaa, että on puhtaa. Että ne voi pakata moppaa. Mä painat 3, siihen pakata. Mop on hollantilainen merkki. Niitä käy kananmunan pakka. Mä painat 3. Minä merkitään, jos on fi, luomu tai 1. Yksi on lähtikana, luomu on 0, eli tilan tunnus. Ja tässä on mopan mopan 3, eli tohon tulee tilan fi 0, Suomi fi, luomu 0, tilan tunnus. Tähän tulee kananmunat näin, sitten tulee on S, M, L, X, eli jos on S-muna, esimerkiksi tää on XL tai M, ja sitten tää on varmaan S-muna,